se vapaaehtoinenhan hoitaa täällä niin sitä, että nuorilla on hyvä olla ja ruokaa riittää. Et se on oikeastaan se turvallinen aikuinen, joka voisi hoitaa niin periaatteessa tässä vähän niin kuin äidin tai isän rooli. Jotenkin varmaan sillä nuorellekin on ihan kiva, että on sellainen henkilö, joka aina niin kuin näkee hänet just sellaisena siinä hetkessä, eikä tiedä sitä kaikkea taustaa aina. Monilla nuorilla saattaa olla niin hyvin ja perheille äärimmäisen merkityksellistä se, että kun täällä on ihminen, joka ei saa palkkaa myös auttamassa, niin se saattaa olla jopa merkityksellisempää kuin se työntekijän tekemä työ. Jotenkin ajattelee, että jos näin ns. Pienellä panostuksella voi itse antaa jollekin jotain, niin mielellään sen tekee. Että kyllä mä täällä tuun vielä olemaan useamman vuoden ainakin.